Tervetuloa tähän tekniseen oppaaseen, joka käsittelee laitetta Roomba i7. Olemme Kelatos Informatika, teknisen korjauksen asiantuntijoita. Noudamme laitteesi kotioveltasi, teimme ilmaisen diagnoosin ja lähetämme tarjouksen ennen korjausta. Ei puheluita, ei matkustamista. Toimimme osoitteessa Kalle Joaquin Maria Lopes 26, Madrid. Kätevää, läpinäkyvää ja ammattimaista. Linkki kuvauksessa. Jos Roomba i7 pitää outoa ääntä, se voi johtua useista syistä, kuten kuluneista komponenteista tai likaisista osista. Mikäli ongelmaa ei korjata ajoissa, se voi johtaa laitteesi vaurioitumiseen tai jopa sen toimintakyvyn menettämiseen. Tarvitset seuraavat työkalut tämän korjauksen suorittamiseen: ruuvimeisseli, pihdit, puhdistusliina ja mahdollisesti varaosat, kuten moottori tai vaihdettavat osat. Ensimmäinen vaihe on avata laite turvallisesti. Irrota Roomba i7:n pohja ja varmista, että kaikki ruuvit on poistettu. Seuraavaksi etsi komponentti, joka aiheuttaa äänen. Yleensä se on moottori, joka on kulunut tai rikkoutunut. Kun olet löytänyt vian, käytä pihtejä komponentin irrottamiseen ja varo, ettet vahingoita ympäröiviä osia. Poista kaikki tarvittavat kaapelit varovasti, jotta et katkaise niitä. Kun olet irrottanut moottorin, aseta uusi osa paikalleen ja varmista, että kaikki ruuvit ovat tiukasti kiinni. Jos tämä tuntuu tässä vaiheessa liian monimutkaiselta, muista, että Kelatosilla noudamme laitteesi kotioveltasi ja palautamme sen korjattuna. Kun olet sulkenut laitteen, varmista, että se toimii oikein ennen kuin palautat sen normaalikäyttöön. Ennaltaehkäisyvinkkeinä on tärkeää puhdistaa Roomba säännöllisesti ja tarkistaa sen osat. Varmista, että moottori ja muut osat ovat kunnossa, sillä tämä voi estää tulevia ongelmia. Jos et halua ottaa riskiä laitteesi vahingoittamisesta, Kelatosilla noudamme, korjaamme ja toimitamme sen kotiisi kaikkialle Suomeen. Linkki kuvauksessa.